No moi pitkästä aikaa. Mä en oo tehnyt postauksiakaan tässä vähän aikaa ja mä ajattelin, että isi tulee hakemaan mua salilta. Täällä arska paistaa sille ihan jees, mutta täällä on -20, eli vähän paleelee. Mun piti tulla tänne takapuolelle kuvaamaan, että jos tulee jotakin ihmisiä tuolla eessä liikkuun. Ei oo niin noloa. Kukaan ei kuule, kun mä täällä yksinään höpisen. Eli mä olin salilla. Ja no mä en oo tällä viikolla taas oikein ehtinyt postaileen, kuullut niin kiirus, mutta oon mä kuitenkin käynyt ratsastaa maanantaina ja keskiviikkona. Nyt on siis torstai ja tiistaina äiti kävi tallilla, mutta ei sillä ratsastettu, kun oli niin kylmä. Sillä on ollut vähän selkäjumissa ja sitten se on vähän temppuillut, hyppinyt päälle ja purruja. Kaikkea muuta mukavaa. Sellaista. Katsotaan, miten tämä tarina päättyy. Hyvin vai huonosti toistaiseksi. Se ei ole vielä päässyt niskan päälle, mutta kyllä se siihenkin pystyy, jos se haluaa. On muinakin talvina kyennyt. Mutta se isi varmaan tulee mua kohta hakemaan, niin mä en viitti täällä ihan hirveän kauan yksinään höpistää. Ja nyt tänne tulee joku autokin. Aika noloa. No, sama olla vähän noloa. Mutta mä tosiaan kirjoittelen teille jotakin postausta ja sille. Joulu lähestyy. Mä oon ostanut vasta mun pikkuveljelle joululahjan, en kellekään muulle. On jo 6. päivä, eli tulee vähän kiirus. Varsinkin kun mulla ei ole mitään hajuakaan, mitä mä kellekin ostan. Mutta joo. Sellaista. Että palataanpa siihen asiaan sitten myöhemmin. Ja mä yritän saada niitä kuvia. Ja silleen, mutta se on vähän hankalainen talvisaika, jos kun ei ikinä päivällä sitten illalla niin pilkkopimiä, niin siellä saa mitään kuvia. Ja sitten kun niin on 25 pakkasta, niin näpit jäätyy, jos yrittää kuvia ottaa, niin se on vähän honkolaa. Mutta joo. Pallailemme aiheeseen, kun pääsen koneelle ja yritän oikeasti tehdä sitten niitä postauksia vähän enempi. Otetaan viimeistään sitten vuoden alussa semmoinen skarppaus sen suhteen. Mutta joo. Mä jään tänne oottelemaan sitä isiä ja katsotaan ehinkö mä jäätyä kuoliaksi. Täällä on aika kylmä. Mutta joo, moi moi!